Otetaan tässä videossa kaksi esimerkkitapausta elektrolyysistä. Tässä tulee vähän elektrolyysin kertaamista ja vähän uutta asiaa elektrolyysistä. Mutta tähän mä oon tosiaan piirtänyt tämmöisen astian, missä elektrolyysi voisi vaikka tapahtua. Ja jos tätä nyt tätä elektrolyysiä vertaa vaikkapa siihen Danielin pariin tai yleensäkin sähkökemiallisen pariin, niin tässä elektrolyysissä tämä tapahtuu yhdessä astiassa. Eli meillä on siis vain yksi elektrolyytti. Tämmöisessä sähkökemiallisessa parissa meillähän oli kaksi astia, kaksi elektrolyyttiä ja suolasilta niiden välillä. Mutta elektrolyysi, tosiaan yksi elektrolyytti, yksi astia. Ja sitten täällä tosiaan tarvitaan jännitelähde. Ja nyt on huomattava, että tämä jännitelähde, joka täällä on kuvattu paristona tai vaikkapa akkuna, niin tämän jännitelähteen täytyy olla tasavirtalähde. Eli tähän käy tosiaan paristo tai akku, mutta on oleellista, että se virta kulkee koko ajan samaan suuntaan. Ja sitten toinen napa on tietenkin paristossa positiivinen napa, toinen napa on negatiivinen napa. Ja tämä positiivinen napa, joka kytketään elektrodiin, niin antaa tälle elektrodille positiivisen varauksen, ja tätä positiivisesti varautunutta elektrodia, sitä kutsutaan anodiksi. Eli nyt täytyy huomata, että tässä on just toisinpäin tämä tapaus kuin tässä sähkökemiallisessa parissa. Eli sähkökemiallisessa parissa anodi oli negatiivisesti varautunut, mutta tässä elektrolyysissä tämä anodi on positiivisesti varautunut. Ja toisaalta taas sama pätee myös katodille, eli katodikin menee just toisinpäin. Tässä elektrolyysissä katodi on negatiivisesti varautunut. Mutta tämä ei muuta sitä tilannetta sille, että anodilla edelleen tapahtuu hapettumisreaktio ja katodilla tapahtuu pelkistymisreaktio. Tässä se reaktio ei vaan ole tämmöinen spontaani reaktio luonnostaan, vaan siihen tarvitaan ulkoinen sähkö, jännitelähde, joka saa sen reaktion aikaiseksi, eli pakottaa sen reaktion tapahtumaan. Ja tässä siis tämä elektrolyysi yksinkertaisuudessaan, tässä nyt ehkä voisi olla vaikka tapaus, jossa puhdistetaan kuparia. Eli täällä anodilla meillä on raakakuparia, joka hapettuu, muuttuu kupari 2 plus ioneiksi. Sitten meillä on täällä kuparisulfaattiliuos ja sitten täällä kuparisulfaattiliuoksesta, niin ne kupari 2 plus ionit tänne kuparikatodille sitten pelkistyy ja näin saadaan hyvin hyvin puhdasta kuparia. Mutta otetaan tämmöinen laskutehtävä tai tämmöinen, ei nyt varsinaisesti laskutehtävä, vaan ihan tämmöinen normaalipotentiaalitaulukkoa, mihin tarvitaan normaalipotentiaalitaulukkoa, niin tämmöinen soveltava tehtävä. Ja ajatellaan siinä tehtävästä, että nämä elektrodit on nyt jotain passiivisia elektrodeja, eli vaikkapa platinaelektrodeja. Ja sitten meillä on täällä tämä neste, niin tämä on sulatettua jotain suolaa. Ajatellaan, että se sulatettu suola on vaikkapa täällä magnesiumkloridia. Eli on oleellista, että tämä nyt on sulatettua suolaa, eli eikä ole vaikkapa magnesiumkloridin vesiliuosta. Otetaan tämän esimerkin jälkeen toinen esimerkki, jossa tutkitaan, mitä tapahtuu, jos suola on jossain vesiliuoksessa, että mitä silloin tapahtuu elektrolyysissä. Mutta otetaan nyt tämmöinen tapaus tähän ekaksi, että meillä on magnesiumkloridia sulatteena. Ja mitä sitten tapahtuu, ja kysytään, että kuinka suuri jännite me täällä vähintään tarvitaan, että me voidaan tämmöistä magnesiumkloridisulatetta muuttaa magnesiumatomeiksi ja kloorikaasuksi. Ja mitä täällä nyt sitten tapahtuu? Eli täällä nyt tarvitaan tätä normaalipotentiaalitaulukkoa. Täällä oli tämä normaali vetyelektrodi, eli vertailu, nollapotentiaali. Ja sitten täällä löytyy magnesiumi. Eli mitä me haluttaisiin tässä näin, niin me haluttaisiin, että tuo magnesium, joka on 2 plus ionena, että nämä magnesiumionit ottaisi vastaan elektroneja ja pelkistyisi. Ja tuolta nähdään, että magnesiumille tämä muuttuminen ioneista metalliseksi magnesiumiksi vaatii tämmöisen potentiaalin kuin miinus 2,32
8 volttia. Näin. Ja sitten tämä tapahtuu, siis tässä on kysymys pelkistymisreaktiosta, joten se tapahtuu täällä katodilla. Eli pelkistyminen tapahtuu aina katodilla. Sitten tämä anodireaktio seuraavaksi, eli sitten meillä on täällä liuoksessa myös kloridi-ioneja, niitä on itse asiassa täällä 2 kappaletta, niin kuin tuosta huomataan, ja näille kloridi-ioneille sitten tapahtuu hapettuminen täällä anodilla. Ja sitten täältä normaalipotentiaalitaulukosta etsitään täältä jostain kloori. Kloori löytyy tuolta noin. Ja tuo kloorireaktio menee nyt just suoraan, just eri suuntaan kuin mitä tuossa taulukossa, eli on kysymys hapettumisreaktiosta, ja siinä kloorin hapettumisreaktiossa muodostuu siis kloorikaasua. Laitan tuohon olomuoto näkyviin, ja sitten vapautuu 2 elektronia. Ja tälle reaktiolle tämä potentiaali on miinus 1,36 volttia. Näin. Eli tämmöinen tässä magnesiumkloridin sulatteessa tapahtuva elektrolyysi tapahtuu. Ja täällä tosiaan magnesiummetallia, kiinteää magnesiummetallia muodostuu täällä katodilla. Eli katodilla tapahtuu pelkistyminen, magnesiumin pelkistyminen, ja anodilla tapahtuu tämä kloorin hapettuminen, ja täällä anodilla täällä rupeaa muodostuu kuplia, mikä näkyy siinä, että täällä rupeaa kloorikaasu kuplimaan. Sitten se kysyttiin vielä, että mikä on se vähimmäisjännite, mitä me tässä tarvitaan, että tämä magnesiumkloridisulatteen elektrolyysi saadaan aikaiseksi. No ihan samaan tapaan lasketaan nuo osajännitteet yhteen, niin saadaan se vähimmäisjännite, eli miinus 2,38 volttia miinus 1,36 volttia. Ja tästä saadaan tämmöinen kuin 3,74 volttia. Eli tämä 3,74 volttia on se minimijännite, mikä me tarvitaan tässä näin. Tämä on siis teoreettisesti laskettu jännite. Todellisuudessa se tarvittava jännite on aina jopa huomattavastikin suurempi kuin tämä teoreettisesti laskettava. Mutta otetaan sitten toinen tapaus tästä elektrolyysistä. Ja katsotaan semmoinen, että meillä olisi vesiliuoksessa jotain suolaa. Ajatellaan, että meillä on vesiliuos, meillä on H2O, ja sitten sinne vesiliuokseen me on laitettu, otetaan nyt vaikkapa ruokasuolaa, eli natriumia ja klooria, eli kloridi-ioneja. Ja sitten meillä on tuo sama elektrolyysikenno, jossa on 2 passiivista elektrodia, ja kysytään, että mitä siellä elektrodeilla tapahtuu? Mitä tapahtuu anodilla, mitä tapahtuu katodilla? Mitkä on anodi- ja katodireaktiot? Tapahtuuko siellä veden hajoaminen, tai tapahtuuko siellä natriumin pelkistyminen ja kloorin hapettuminen, vai mikä siellä tapahtuu? Ja tämmöisiä vertailuja joutuu monesti tekemään, kun on kyseessä suolaliuos. Ja tämän vertailun tekemiseen tarvitaan taas tätä normaalipotentiaalitaulukkoa. Jos aloitetaan täältä ylhäältä, niin täältä löydetään ihan ekaksi natriumi. Eli natriumin pelkistymiselle löytyy tuommoinen potentiaali. Kirjoitetaan nämä potentiaalit tänne ylös. Eli natriumin pelkistymiselle potentiaali miinus 2,71. Sitten jos mennään tätä listaa alaspäin, niin huomataan, että se natrium kilpailee täällä, ikään kuin kilpailee veden kanssa. Eli meillä on täällä vettä myös, ja vesi löytyy heti tuosta natriumin alapuolelta. Eli mitä sillä muuta voi tapahtua kuin natriumin pelkistyminen, sillä voi tapahtua myös veden pelkistyminen. Ja kun vesi pelkistyy, tämä on siis pelkistyminen, eli se katodireaktio, niin siellä muodostuu vetykaasua. Ja nyt huomataan, että tämä vedyn pelkistymispotentiaali on huomattavasti vähemmän negatiivinen kuin tuon natriumin. Me kirjoitetaan tuo vesikin tuohon ylös. Eli tosiaan tässä on vesi ja natrium, jotka kilpailee ikään kuin. Voidaan ajatella, että kilpailee toistensa kanssa siellä katodilla. Ja nyt
Näistä voidaan katsoa, kumpi tapahtuu, ja huomata, että koska natriumin, ei kun tämän veden pelkistämiseen tarvitaan vähemmän tai pienempi jännite, niin veden pelkistyminen siellä katodilla tapahtuu. Ja siellä katodilla rupeaa muodostumaan kuplia, jotka on vetykaasua, näin. No sitten se anodireaktio, eli hapettumisreaktio, eli aina kun tapahtuu pelkistymistä, niin tapahtuu myös hapettumista. Ja nyt tässä oli siis se pelkistyminen, niin sitten mennään katsomaan hapettumista. Ja hapettumisessa on taas kaksi vaihtoehtoa, eli meillä voi hapettua joko kloori, tai sitten meillä voi hapettua myös vesi. Täältä näin löytyy vesi, tuolta noin. Eli tämä veden hapettumisreaktiossa potentiaali on tämmöinen kuin -1,23. Eli täällä tuon etumerkki muuttuu vaan negatiiviseksi, koska mennään tähän hapettumissuuntaan. Ja nyt tämä vesi kilpailee siellä anodilla kloorin kanssa, eli kloori oli se toinen, mikä siellä voi hapettua, ja kloori löytyy tuolta veden alapuolelta. Kirjoitan sekin ylös. Eli tuo kloorin hapettumispotentiaali, eli että kloori tai kloridi luovuttaa kaksi elektronia ja muuttuu kloorikaasuksi, niin tämä hapetuspotentiaali on -1,36. Ja nyt taas kun näitä vertaillaan vettä ja kloridia, niin huomataan, että täällä vesi on suotuisampi. Veden elektrolyysiin tarvitaan tässäkin tapauksessa vähemmän energiaa, pienempi jännite, joten tästä voidaan päätellä, että täällä elektrolyysikennossa tapahtuva hapetusreaktio on tämä veden hapettuminen. Ja myös toisella elektrolilla siis havaitaan kaasun muodostumista. Ja nyt tässä tapauksessa kaasu on happikaasua. No tässä täytyy huomata, että nämä jännitteet, -1,23 ja -1,36, ne on hyvin lähellä toisiaan, joten todellisuudessa siellä tapahtuu myös kloorikaasun muodostumista. Ja tämä tilanne nyt ei ole oikeastaan ihan näin yksinkertainen kuin tässä kuvataan, eli siellä tosiaan muodostuu kloorikaasua pienilläkin kloridikonsentraatioilla, mutta mitä suuremmaksi ne kloridikonsentraatiot kasvaa, sitä enemmän sitä kloorikaasua siellä suhteessa happeen muodostuu. Mutta tämä, miksi mä nyt mainitsin tämän konsentraatiot, niin on hyvä muistaa, että tähän mennessä me ei ole vielä oikeastaan puhuttu konsentraatioiden vaikutuksesta tässä sähkökemiassa mitään. Ja nämä normaalipotentiaalit, mitkä tänne taulukkoon on laskettu tai ilmoitettu täällä, niin nämä on standardikonsentraatiossa, eli 1 mol/L. Mutta sitten seuraavissa videoissa tulee tämmöistä kuin Nernstin yhtälön käyttöä. Ja tällä Nernstin yhtälöllä me voidaan huomioida erilaiset konsentraatiot kuin tuo standardikonsentraatio. Mutta otetaan vielä tähän se loppuun tämmöinen esimerkki, että kun me kirjoitettiin tänne nyt, että täällä on natriumkloridia, mutta ajatellaan, että meillä olisi vaikka tuon kloridin sijalla ollut natriumjodidia. Eli mitä sitten tapahtuisi? No, tämä pelkistyminen, tämä ei tietenkään muutu miksikään, siellä on edelleen se natrium, joka kilpailee veden kanssa ja muodostuu vetykaasua. Mutta sitten tämä hapettumisreaktio, eli nyt täällä kloridin sijasta veden kanssa kilpaileekin jodidi-ioni. Eli katsotaan täältä taulukosta, miten tuo kloridi ja jodidi eroaa tuon hapetuspotentiaalin suhteen. Eli täällä oli kloridi jo näkyvissä tuolla noin, se oli tuo -1,36 se kloridin hapettuminen. Mutta sitten jos täältä valitaan tosiaan jodidi, niin jodidihan löytyy tuolta noin. Toisaalta olisi voitu valita vaikkapa bromidi myös, missähän bromidi on. Bromidi olisi tuolla noin, mutta valittiin nyt jodidi ja kirjoitetaan tuokin ylös tuosta. Ja nyt huomataan täältä, että tämä jodidin hapettumispotentiaali, eli kun jodidi-ioni luovuttaa kaksi elektronia ja muodostaa jodikaasua, tai itse asiassa ei se kaasua ole kuin kiinteätä jodia, niin kuin tuolta näkyy, niin tässä on tämä potentiaali -0,54. Ja tämä potentiaali 0,54 tarkoittaa, että tämä on suotuisampi hapetusreaktio kuin tämä veden
hapetusreaktio, jossa muodostuu happea. Eli nyt tässä tapauksessa, jos me muutetaan se natriumkloridi natriumjodidiksi, niin siellä anodilla, missä tapahtuu se hapettuminen, niin hapen sijaan muodostuukin tämmöistä kiinteää jodia.